Counterilta olemme saaneet kokonaisvaltaista henkilöstöhallinnon palvelua, mikä tarkoittaa käytännössä sitä, että esimiehet ovat voineet keskittyä ydintehtäviensä hoitamiseen. Lähdimme hakemaan Counterin palveluita, kun tarvitsimme luotettavaa pitkäaikaista kumppania henkilöstöhallintoon. Counterin palveluilla olemme saaneet ajansäästöä ja asiantuntemusta. Voin suositella Counterin palveluita. Olemme käyttäneet niitä nyt noin vuoden ja erityisesti voisin mainita, että käynnistysvaihe sujuu oikein mallikkaasti.